ja keskivartalo tiukkana. Katse eteenpäin. Hyvä ryhti. Rinta pystys. Just noin. Hyvä. Anna mennä vaan. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Purista, purista. Hyvä. Anna mennä vaan. Viimeinen osuus jäljellä enää. 250 metriä sitten. Punnerrukset. Kahvakuula. Ja askelkyykky vaihtoehto. Just noin, hengittelet rauhas. Hyvä, ja viimeisiä viedään. Hyvä, ja vaihto. Ja sitten 10 tunojaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja vielä 1, 10. Ja sitten 8 askelkyykky vaihto hyppyä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hyvä. 21, 31.